Joo. Pääseeköhän se sieltä? Kyllä se työntää metsässä sitä. Kulkee tänä metsässä. Se on KTM. Kyllä tänne mennään. Se. Että se henki lähtee, happi loppuu pielestään. Tässä on niin vitun pieni maavara tässä Dakarissa, saatana. Oskaraiset on paljon isompi. Mä pelkään näitä kantoja, jos niihin jalka tökkäsee. Ei oo tunnu miltään kivalta, kun jalka iuska murtuu saatana täällä. Siitäkin on kokemus. No just noin! Onneksi on crossikengät jalassa. Äsken olisi lähtenyt nilkka irti varmaan. Tätäkin on 50 kiloa tätä pätkää. Olisi äsken lähtenyt varmaan nilkka irti, jos olisi näitä crossikenkiä. Mulla on sama, varmaan sama paikka. Vähän aika sitten. Joo.